Hoppeliklubi. Toi oli se, mikä me käytiin koeajamassa.
tää letka on niinku 5 kilometriä nyt pitkä, että parkkipaikka ei ole vielä tyhjä. Sixten. Kato toi mersukopia. Excalibur. Thank you.
paketti on viimeinen, joka lähtee tästä nomadeja ei ole monta olemassakaan. Tarikuskit ajaa ohi vaikka jengi vai suojatiellä kävely. Kato ritariässä. Ti